Toisella on tähti ja toisella on ruuhi. Tulkaa, Anna kuvaa. nyt äiti sykkä. Anna. Nyt Eeli oli semmonen juttu, että sattui tosi kovaa. Ei voi muuttua luu. Nyt lopetan näin. No, sun käsi meni sinne se, Mikko sä putit. No mitä Eila? Menikö se niin kuin piti mennä? Piti mennä. Se ikä meni kun piti. Kyllä se varmaan meni niin. Ei. Joo, niin. Liian monta muuttuvaa. Muuttuva tekijä, liikkuva osa. Joo, niissähän se elämä. Pakkavuvaa. Joo, no niin. Hyvää joulua. Kiitos samoin teille. Siunata koko perheelle. Hyvää joulua. Koko perheelle siunata. Vilkuttaako Arja Anna Emilia? Joulua papalle. Tuleeko sieltäkin terveisiä? Ei tule. Hyvää joulua.